Tänä vuonna perinteellistu Suomen nimistö muusikofestivaali pietäh uudeh tabah internetan kautta. Pietinchan oli pietty ensimmäinen konserto. Jälpeerah vastu vuotta uchoma da mieldu kiinnitei programmo, kuduadu festivaalin pidejät sanotah runan pajatandu klubien sarjaksi. Vielä huhtikuussa Sommelo-festivaalin järjestäjät miettivät festivaalin pitämistä elokuun alussa. Kuitenkin epävakaan koronatilanteen takia varsinainen festivaali oli peruutettu ja sen tilalle järjestettiin verkkoversio eli online runolauluklubien konserttisarja. Jokaisessa klubissa on mukana runolaulua sekä paikallisesti tai ajankohtaisesti kiinnostava erillinen sivutiima. Ensimmäinen runolauluklubi pidettiin Kuhmossa musiikkijuhlan perinteisellä paikalla. Klubi yleensä tarkoittaa semmoista vähän normaalia konserttia, rennompaa tilaisuutta. Niitä pidetään kahviloissa ja ravintoloissa ja ihmiset ovat siellä istumassa pöydissä. Ja kyllä meilläkin tämä klubiajatus lähtee tästä. Meillä on Sommelon aikana ollut joka ilta tällainen Sommelo-klubi, joka sitten päättää sen päivän konserttiosuuden. Ja me halutaan sitä ylläpitää, sitä klubiperinnettä, niin kuin tässä uudessakin tilanteessa. Se on vähän pienimuotoisempi niin järjestelyiltä kuin normaali konsertti, että siellä ei yleensä isoja orkestereita ole, eikä tällaisia, vaan että sooloesiintyjiä tai pieniä yhtyeitä mukana.